merellisyyttä, viihtyisyyttä, yksilöllisyyttä. Toppilansalmen kulttuurihistoriallisesti arvokas alue Oulun kaupungissa houkuttelee ihanteelliseen ympäristöön. Upeat merelliset maisemat, sujuvat kulkuyhteydet, harrastusmahdollisuudet sekä kehittyvät palvelut tarjoavat puitteet viihtyisään asumiseen. Tervetuloa tutustumaan Asunto Oy Meritähden huoneistoihin. Esittelyssä muuttovalmis C-talo ja rakenteilla oleva B-talo. Meritähti C ja B sijaitsevat Hietasaaren merellisessä ympäristössä, jossa on erinomaiset ulkoilumahdollisuudet sekä hyvät kevyen liikenteen yhteydet kaupungin keskustaan ja torille. Taloyhtiössä on upeita huoneistoja yksiöstä suurempiin terassilla ja parvekkeella varustettuihin kattohuoneistoihin. Huoneistoista on näkymät Toppilansalmeen. Oman tontin johdosta edulliset asumiskulut eikä erillisiä tonttimaksuja. Esittelyt muuttovalmiissa Meritähti C:ssä. Tervetuloa valitsemaan oma merellinen luja kotisi arvostetulta alueelta. Autamme mielellämme. Meillä lujakodissa työskentelevät ovat alansa huippuammattilaisia. Meritähdessä on käytössäsi myös asiakaspalveluhenkilö. Hän auttaa sinua uuden asunnon muutostöissä, mikäli haluat toteuttaa omia yksilöllisempiä ratkaisuja. Ota yhteyttä Oulun lujakotimyyntiin satu.linna@luja.fi.